Ryan Graham. Ahonen. Ja hänet torjuu tylysti Niko Mattilaa. Ja nyt Niemi ensimmäistä kertaa pallossa. Lame. Ja hieno passi ja kahden käden vasaralla Brian Griffin pallo alaspäin. Voisi vetää. Saa sanoa. Se selviää tietenkin. Ylihuomisessa pelissä. Ahonen. Löytää skriinistä Griffinin! Jones. Rougeau. Oho! Terve! Kerkotarra kautta pallo Simeon Carterille ja donkki pohjaan. Liian askeleet on nähty Jonesilta tänäänkin useaan otteeseen ja varsin tehokkaat sellaiset. Erittäin taidokas pelaaja. Ja taidokas pelaaja on myöskin Lassi Niikkarinen. Ja kun nämä 1-1 poraukset postissa, sen jälkeen nenosella vaan auki ja oi. Ravel Brown nousee sieltä takaviisi. Anotteluunne toiseen puoliaikaan. Skinner, Marttinen, mutta Martti se poistaa tylysti siinä Tuukka Kotti. Siinä aletaan mitään ylimääräistä jakamaan. Darko Kelly, fiksu peli! Darko Kelly! Kotin hoidettua 1-1. Kantonen ilmojen teille! Kori hyvä virhe kaupan päälle ja osan Ottonin Setälanille ja koko hänen suvulleen. Setälan jää jälkeen. Ei tiedä vaihtaisiko lopulta yrittää mennä haastamaan ja nyt ollaan kyllä eri kerroksissa.